ystävät, tervetuloa mukaan tähän perinteiseen kylvön siunaamistilaisuuteen. Saamme olla täällä Ahmaksella Kiviharjun tilalla. Lämmin kiitos teille tilanväille siitä, että saamme tänään kokoontua tähän tilaisuuteen rukoushetkeen yhdelle koolle. Me aloitamme tämän yhteisen hetkemme laulamalla Suvivirrestä, virrestä 571, 4 säkeistöä virren alusta. Taivaan Isä, tämä hetkemme siunatkoon. Tässä aivan aluksi pyydän sinua, Jari Talo, isäntänä kertomaan muutaman sanan, että missä me ollaan ja mikä on tämän alkukesän tilanne täällä Kiviharjun tilanne. Ole hyvä. No niin, tervetuloa kaikki Kiviharjun tilalle. Tosi ei olla ihan Kiviharjun tilalla varsinaisesti, mutta ollaan meidän vuokraviljelymailla. Tällä meidän tilalla saatiin kylvöt tehtyä viikko sitten ja ollaan oikeastaan ihan
normaalissa aikataulussa, että aloitus pikkusen viivästy, oli kylmää ja muista, että kaikki, että oli pakkasöitä ja muuta, niin kuivaminen ei lähtenyt ihan käyntiin sillä lailla kuin piti. Ja ei tästä ole kuin 2-3 päivää, niin kävin toiselle viljelijälle pikkusen kyntämässä, niin routaa oli maassa edelleen. Että vähän erikoinen kevät kuitenkin, vaikka tuntuu ihan normaaliin. Ja me viljellään pääasiassa, tässäkin on ohoraa, sitten vähän on kauraa. Ja sitten tuolla äidin pihalta näkyy paremmin, niin meillä on hehtaarin verran eri marjoja, mansikkaa, vadelmaa ja semmoista kuin saskatoonia. Ja mansikalla tuli semmoinen mielenkiintoinen homma, ne kaikkien tykkäämät kauriit, niin ne teki semmoisen reilu 5000 euron vahingon viime talvella meille. Meillä ei tule mansikkaa, no korkeintaan puolet, mitä olisi pitänyt tulla. Ja muutama 1000 tainta joudutaan istuttaa sen takia uutta. Mutta näitä sattuu. Ja justiin Tuulikin kanssa käytiin tänä aamuna sitten, meillähän on metsäpuolta aika paljon, niin raivaamassa, vähän perkkaamassa kuusen taimikkoa. On näin lämpimällä ilmalla hirveän mukavaa hommaa ja itikatkin alkaa tulla. Mutta sitä pitää joskus, niin kuin Tuulikin sanoo, niin mennä sinne epämukavuusalueelle. Niin kaikki ne, kun vain tekee, niin tulee tehtyä ja kaikki hoituu, kun vain tekee. Mutta ei siinä sen kummemmin. No yleisesti ottaen tällä kylällä on varmaan sama tilanne kuin meilläkin, että osa on tehnyt varmaan kylvät, osalla on vähän tekemätä ja osalla on enempi tekemätä, mutta todennäköisesti kaikki joutuu tälle viikolle aika valmiiksi. Ja hyvin se menee, kun tekee. Ja muuten tästä historiasta, mehän tultiin Tuulikin kanssa 92 tähän isännäksi ja emännäksi, kumpi lie kumpi. Mutta aika tasavertaisesti varsinkin nykyään menee kyllä. Kyllä, ja aluksi oli niitä lehmiä ja niitä oli vuoteen 2006 asti ja ne erinäisten vaiheiden kanssa sitten lopetettiin se homma ja sitten ruvettiin kasviviljelytilalliseksi. Ja se katsoo meihin päin. On tähän asti leipää saatu ja sehän on halapaa kuin itse viljen. Mutta ei siinä mitään, ruvetaan katsoa vähän kylvöhommaa tässä ja kiitoksia kun olette tullut paikalle näinkin sankasti. Kiitoksia Jarille ja kiitoksia Tuulikille siitä, että olemme saaneet tänne tulla. Ja kiitos jo tässä vaiheessa Sirkalle, jolla on vanhalle emännälle, joka Sirkka on luvannut meille tarjota tilaisuuden jälkeen vielä juhlapäivän kahvit. Kannata etukäteen kiittää. Isän ja pojan ja pyhän hengen nimeen. Rakkaat ystävät, Jumalan sanaa lupaa, niin kauan kuin maa pysyy, ei lakkaa kylvö eikä korjuu. Ei vilu eikä helle, ei kesä eikä talvi, ei päivä eikä yö. Tätä lupausta muistaen olemme koolla luottavaisin mielin siunaamassa kylvötyötä, jota niin kuin saimme kuulla on jo tehty viime päivien ja osittain viikkojenkin aikana, mutta joka työ on vielä vähän kesken. Sille työlle kaikkinensa pyydämme hyvää Jumalan siunausta ja varjelusta. Psalmista 90 voimme lukea. Herra, käänny jo puoleemme, kuinka kauan vielä viivyt. Armahda meitä palvelijoitasi, ravitse meitä armollasi joka aamu. Niin voimme iloita elämämme päivistä. Niin kuin annoit murheen, anna meille ilo, yhtä monena vuotena kuin vaivamme kesti. Anna palvelijoittesi nähdä suuret tekosi, anna lastemme nähdä kunniasi loista. Herra meidän Jumalamme, ole lempeä meille, anna töillemme menestys, siunaa kättemme työt. Saamme kuulla nyt Jumalan sanaa Sirkan ja Aita Leena lukemana. Sirkka lukee 5. Mooseksen kirjasta ja Leena lukee sitten Matteuksen evankeliumista.
Kun syötte itsenne kylläisiksi, kiittäkää Herraa, Jumalaanne, siitä hyvästä maasta, jonka hän on teille antanut. Varokaa unohtumasta Herraa, Jumalaamme. Noudattakaa aina hänen käskyjään, lakejaan ja säädöksiään, jotka minä nyt teille annan. Kun saatte syödä itsenne kylläisiksi, kun rakennatte kauniita taloja ja asutte niissä, kun nautakarjanne, lampaanne ja vuohenne lisääntyvät, kun teille kertyy hopeaa ja kultaa ja koko omaisuutenne kasvaa, varokaa tulemasta ylpeiksi ja unohtamasta Herraa, Jumalaanne. Tämä on. Jeesus sanoi, mies lähti kylvämään, ja kun hän kylvi, osa siemenestä putosi tien oheen, ja linnut tulivat ja söivät jyvät. Osa putosi kallioiseen paikkaan, missä jyville ei ollut paljon maata. Ne nousivat kohta oraalle, mutta maata ei ollut syvälti, mutta auringon noustua oraat helteessä kuivettuivat, koska niillä ei ollut juurta. Osa taas putosi johdakkeisiin, ja odakkeet kasvoivat ja tukahduttivat oraan, mutta osa jyvistä putosi hyvään maahan ja antoi sadon, mikä 100, mikä 60, mikä 30 jyvää. Kun tänään täällä Kiviharjun tilalla toimitamme yhdessä kylvön siunaamisen, merkitsee se osallistumista Jumalan luomistyöhön. Meidät on asetettu viljelemään ja varjelemaan luomakuntaa. Meillä on vastuu maailmasta, jonka olemme saaneet näin hoitoomme. Siihen tehtävään saamme yhä pyytää hyvän Jumalan siunausta ja varjelusta. Me kaikki tarvitsemme joka päivästä leipää sanan laajassa merkityksessä. Ja elämä ja luonto tarvitsevat vastuullista huolehtimista. Viime vuosina on ollut voimakkaasti esillä ilmastonmuutos ja siihen liittyvät meidän ihmisten tekemät valinnat. Nyt kuluneen kevään aikana on puolestaan ollut aivan erityisellä tavalla esillä kotimaisen ruoantuotannon arvo ja merkitys sekä huoltovarmuus. On täyttä totta, että maaseutua ei todellakaan voi tuoda. Ja että me täällä Suomessa emme voi olla pelkästään ulkomaisen tuotannon varassa. Jokaisen viljelijän ja varjelijan työ on näin ollen arvokasta ja tärkeää. Tänäänkin pyydämme voimia ja hyvää Jumalan siunausta ja varjelusta kaikille viljelijöille ja varjelijoille, kaikille kylväjille, niin täällä Kiviharjun tilalla, koko Utajärvellä, täällä Isämme maassa ja kaikkialla Jumalan luomassa maailmassa. Samalla pyydämme sitä, että taivaalle Isä antaa maan kasvulle suotuisat ilmat, antaa hyvän ja runsaan sadon, joka riittää kaikille maailman nälkäisille. Kylvön siunaus, niin kuin tämäkin hetki tässä, on aivan kuin vuotuinen ruokarukous. Me saamme kiittää elämästä ja elämän monista hyvistä lahjoista. Kiitämme ajallisesta ravinnosta ja samalla siitä ravinnosta, sielun ravinnosta, nimittäin Jumalan sanasta, joka on sama eilen, tänään ja ikuisesti, ja jonka sanan varassa on turvallista elää ja myös työtä tehdä. Kiitämme menneistä sukupolvista, isistä, äideistä, isovanhemmista, kaikista heistä, jotka ennen meitä ovat täällä viljelleet ja varjelleet. Tänään muistamme Kiviharjun tilan vanhaa isäntää Arvoa ja hänen tekemäänsä arvokasta elämäntyötä ja tehtävää. Hänen työnsä on jo päättynyt. Kiitämme veteraanisukupolvesta, joka on jättänyt meille nuoremmille kauniin perinnön. Vapaan ja itsenäisen isänmaan
hoidettavaksi ja huolehdittavaksi. Meidän kaikkien tehtävänä on huolehtia luomakunnasta ja saamistamme lahjoista niin, että myös tulevilla sukupolvilla on täällä hyvä asua ja elää. Siinä kaikessa Jumala, taivaalle Isä, meitä hyvästi siunatkoon ja meitä varjelkoon. Nyt saamme toimittaa kylvön siunaamisen. Pyydän Jaria, talon isäntää, tähän avustajaksi. Jumala on antanut ihmisille tehtävän viljellä ja varjella luomakuntaa. Siunatkoon kolmiyhtyinen Jumala, Isä, Poika ja Pyhä Henki, kylvötyömme ja kaiken sen tehtävän, jonka hän on meille ihmisille antanut, nyt ja tulevina päivinä. Aamen. Siunatkoon näin taivaan Isä myös tulevan sadon. Ja nyt me pyydämmekin hyvää Jumalan siunausta kylvötyölle laulamalla virrestä 845 ensimmäisen ja toisen säkeistä. Sillä aikaa Jari kylvää vielä tuon alueen, joka on tänä keväänä jäänyt kylvämättä. Rukoilkaamme. Jumalamme ja luojamme, sinun varassasi on ihmisten, eläinten ja koko luomakunnan elämä. Sinä olet kutsunut meidät työtovereiksesi. Pyydämme viisautta ja taitoa tämän vastuun kantamiseen. Me kiitämme aikaisimmista sukupolvista, joiden tehtävää saamme jatkaa. Auta meitä hoitamaan tehtäväämme niin, että myös tulevat sukupolvet voivat kylvää ja korjata samoilla vainioilla, joilla me teemme työtämme. Sinuun me katsomme rukoillessamme siunausta alkavalle satokaudelle. Anna maan kasvulle suotuisat ilmat. Rukoilemme terveyttä ja varjelusta vaaroilta. Jumalamme ja Isämme, anna meille rohkeutta katsoa eteenpäin ja voimaa kasvaa ihmisinä irti itsekkyydestä ja kovuudesta. Anna meille rohkeutta elää kaikissa toimissamme oman tunnon ihmisinä.
Auta meitä kantamaan osaamme ihmiskunnan taakasta, niin että olemme valmiit jakamaan leipämme ja hyvinvointimme toisten kanssa. Sinulle Jumalamme ja Isämme olkoon kiitos ja ylistys kautta kaikkien sukupolvien, nyt, aina ja ikuisesti. Rukoilemme kaikki vielä yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi myös maan päällä niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Herra, siunatkoon teitä ja varjelkoon teitä. Herra, kirkastakoon kasvonsa teille ja olkoon teille armollinen. Herra, kääntäköön kasvonsa teidän puoleenne ja antakoon teille rauhan Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen. Laulamme Virren 462. Soi kunniaksi Luoja. Jos Luoja suo, niin syksyllä saamme kokoontua sitten taas yhdessä sadonkorjuun kiitosjuhlaa. Taivaan Isä, näin kylvötyön siunatkoon niin, että tuollaisenkin sadonkorjuun juhlaa on mahdollisuus kokoontua. Näitä kylvön siunaamisia, ja niin kuin täällä päin sanotaan, touko siunaushetki on järjestetty yhteistyössä Utajärven seurakunnan, maataloustuottajien ja Eläkeliiton Utajärven yhdistyksen kanssa, ja tästä on tullut semmoinen mukava perinne.
Toivottavasti tämä jatkuu tulevinakin vuosina. Nyt minä luovutan puheenvuoron Eläkeliiton Utareva-yhdistyksen puheenjohtajalle Jouko Väyryselle. Ja Joukon puheenvuoron jälkeen me sitten siirrymme kahville tuonne Sirkka-emänän luokse. Jouko, olepa hyvä. Alemmaksi on vähän pienempi, että yltää ei tarvitse varpaille aivan nousta. Eläkeliiton Utajärven yhdistyksen puolesta kiitoksia Jarille, Tuulikille, kuin myöskin Sirkalle, että saimme tulla tänne Kiviharjun tilalle tähän tilaisuuteen. Ja näin voi sanoa, että kun joudumme vähän pakosta keskeyttämään toimintaa kevään aikana, niin on mukava jälleen aloittaa toiminta tämän tyyppisellä siunaustilaisuudella. Siunausta näihin meidän tehtäviin ja meidän yhdistyksemme toimintoihin tarvitaan. Kertoilen pikkusen tuommoista vanhaa historiaa, kun me olemme jo sen verran iäkkäitä kaikki, että aivan näitä uusimia asioita me ei tarvitsekaan muistaa. Jari tuossa kertoili viime vuosikymmenien asioista tästä Kiviharjun tilasta, mutta aloitan riittävän kaukaa, eli 10 000 vuotta sitten olen. Meillä on lämmin päivä tänään täällä, mutta kuvitellaanpa reilu 10 000 vuotta sitten tällä alueella oli jäätä paljon. Kun me katsomme tuonne järvelle, tuossa toisella puolella näkyy tuommoinen niemi. Täältä kattoo se näyttää vastarannalta, mutta niemi siinä on. Sinne on matkaa 3 kilometriä. Sen verran täällä oli jäätä. Miettikääpä, että tuolta meidän kokoinen ihminen tuolla rannalla liikuskelisin, niin aika muurahaiselta ja vielä pienemmältä se näyttäisi. No, meni vuosituhansia ja noin 6000 vuotta sitten alkoi tuolta Rokuan korkeimmat vaarat tällä alueella pilkistämään. Elikkä niistä tuli pieniä luotoja. Ja kun mentiin eteenpäin, virrat kasvattivat hiekkamaita. Meillä on ympärillä heti tuossa muutaman 100 metrin päässä alkaa hiekkakankaat. Ja ne on kaikki tuo jääkauden sulamistuotteita. Ja niin sieltä paljastui myöskin sitten tuo Ahmasjärven painanne, johonka vesi sitten tältä alueelta on kerääntynyt. Silloin vesi oli tosin korkeammalla. Täällähän näkyy toinen rantavyöhyke myöskin. Ja todisteena, että ihminen on tällä alueella ollut jo vuosituhansia. Jos katsotaan tuosta Sirkan talon takaa, pikkusen vasemmalle suoraan Kiviharjua kohti, siellä on tehty 1970 vuonna kaivauksia. Ja sieltä on löydetty useamman 1000 vuoden ajan asutusjäännöksiä. Ja tästähän ei ole pitkästi, muutama 10 kilometriä tuohon Nimisjärvelle, Oulujärven rantamille, jossa on yksi Suomen suurimmista kivikauden ajan asumispaikoista. Ja niin merkittävä paikka, että siellä olleista keramiikka jäännöksistä on myöskin nimetty aivan kansainvälisiä termejä noille keramiikka-astioille ja muille asutusjäänteille. No, ne asukkaat katosivat johonkin todennäköisesti välillä. Ilmasto ilmeisesti muuttui. Ja kuitenkin väitetään nykyisellään, että koko ajan täällä on asutusta ollut. Historia kertoo, että täällä on viimeistään 1400-luvulla ollut jo ihan sen ajan mittapuissa
hyvä asutus. Runsas asutus, muutama talo. Talothan oli mitättömiä nykyisiin luksustaloihin verrattuna, mutta ne oli sen ajan taloja. Ja alun perinhän tämä oli liminkalaisten tämmöistä eräaluetta. Puhuttiin Lapista tällä alueella. Tätä on Lappia. Nykyisellä Lappi on jotakin muuta. Jo tuossa 1400-luvulla oli myöskin Venäjän puolelta liikennettä. Rajojahan silloin ei ollut. Eli Vienasta tänne Pohjanmerelle oli Oulujokia myöten ja Oulujokin vartta myöten vilikas liikenne. Ja muun muassa tämmöinen kartta Noukorodin hallitsijoiden vaatimuksesta on laadittu tästä Oulujoen liikenteestä. Ja silloin oli rakennettu jo etappiliikenne tuohon Oulujokin varteen ja siitä Vienaan. Eli sen ajan mittapuissa vilkas kulkureitti. Ahmasjärvi oli hyvä kalavesi ja kapahauki oli täällä se, mitä pyydettiin ja millä sitten ruvettiin veroja maksamaan. Suolaahan ei silloin vielä tunnettu. Ja 1500-luvun puolivälissä on ensimmäiset 1-2 taloa tullut tänne, joista toinen talo on sitten kadonnut niin, että sen paikkaa ei oikein tiedetä, missä se on. Mutta Räisälä on se ensimmäinen vanhin talo. Sen jälkeen sitten tähän on tullut taloja sillä tavoin, että Ahmaskylällä on kaikkiansa ollut reilu 30 taloa. Nythän niitä on parhaimmillaan ollut yli 60, mutta se 30, reilu 30 taloa jakaantui sitten kahtia sillä tavoin, että Kylmälän kylään tulisi valtaosa taloista isojaon yhteydessä. Eli isojako on täällä allekirjoitettu 1949. Silloin tänne jäi 15 taloa. Tällä perällä tässä on kaksi taloa tuossa selän takana ja tälläkin tilalla, missä nyt seisomata on Pekkalan tilaa. Tuossa hetken päästä on raja, josta tulee sitä Kiviharjun tila. Ja Kiviharjun tila on perustettu 1776. Ja ilmeisesti talo on rakennettu tuon jälkeen, koska vuotta aikaisemmissa olevissa kartoissa tuota taloa ei vielä ole ollut, mutta noin 10 vuotta myöhemmin tehdyssä kartassa se on jo. Ja viljelykset oli silloin tuossa talon ympärillä. Ihan niemi on tuossa kivikkoinen ja oli puustoinen alakuaan. Olen käynyt kairaamassa Sirkan luvalla tuossa niemessä olevia puita, mäntyjä. Ja niiden ikä on tuommoinen 350 vuotta. Eli ne on sen ikäisiä suurin piirtein kuin tuo asutus on tuossa ollut. Vanhimmia puita, mitä täältä kylältä löytyy. Tuossa, jos katsotaan, Jari on saanut niin hyvän kuntoon nuo sarat, että ei ole oikein uskos, että tässä on ollut koskaan muuta kuin peltoa. Mutta tuon mettäsaarekkeen takana, niin minun muistiaikana, minun kotini on tuossa selkäni takana, että sillä lailla tunnen tuolta 70 vuoden takaa tätä ympäristöä, niin siinä oli suota, johonka nousi aikanaan keväällä tuluva niin korkealle, että siitä saattiin haukia pyytää tuosta. Tuluvahan nousi aikanaan niin päin, että tuolta lähtevän ojan varresta, joka lähtee tuosta suunnasta, tuosta metsiköstä, niin ei vetänyt kaikkia vettä, mitkä tuli niin tuonne Oulujokeen,
niin se virtasi tänne järveen päin, eli Hassuun suuntaan, eli joesta tänne ylävirtaan. Mutta niin se vaan tuli. Ja edelleen Ahmasjärvi on edelleen hyvä kalavesi. Sirkalle tässä soittelin viikko sitten. Sirkka oli tuossa rannassa kaloja perkaamassa. Kolme haukia oli sanottu olevan katiskossa, kun että meni ottamaan ja pelastamaan ne pois. Hän meni sinne, ne oli neljä haukia. Ja kun siinä vähän aikaa juttelin mä ja soitin hetken päästä, niin hän silloin sanoi, että siellä on taas uusi hauki, eli viisi. Ja sitten oliko niitä neljä vielä uutta sitten, kun soitin muutaman tunnin päästä uudestaan. No niin, jotakin näitä lukuja. Ja kalastusjutussa saa aina olla muutama ylimääräinenkin. Eli tällä tavoin tuo Kiviharju on yksi vanhimmista taloista täällä. Ja periaatteessa kun Kiviharju on perustettu tähän, niin se on ollut 10. tilaa tämän järven rannalla varsinaisesti. Ja päätti Ahmasjärven ympäryksen, rantaympäryksen rakentamiseen. Eli silloin oli rakennettu kaikki paikat ja kaikki tilat varattu tästä. Seuraavat, mitä Ahmaskylälle perustettiin, tulivat tuonne Ojakylään. Siellä on sitten 3 tilaa perustettu sen jälkeen. Eli nekin tuossa 1790-luvun vaiheessa. Eli noin 50 vuotta sitten oli semmoinen vakiintunut olo ennen isoa jakoa. Ja sen jälkeen tiloja on jaettu ja rakennettu siihen semmoisia kakkostaloja ja niin edelleen. Aikanaanhan isännät, se ykköstalo isäntä vastasi kaikesta siihen kantatilalle liittyvistä asioista, verosta ja muista asioista. Ja muun muassa isoa jakoasiakirjat allekirjoitti puumerkillään. Silloin ei vielä kukaan isäntä osannut kirjoittaa nimeä, mutta puumerkit käytettiin. Niin koko tuon tilan osuuden. Et sillä tavoin päästään sinne 1800-luvulle ja sen jälkeen siinä on sitten oikeastaan käynyt, kun Kiviharju on talon nimenä, niin myöskin sukunimet alkoi olla täällä Kiviharju ja Ahmaksen Kiviharjut on pitkälle tämän talon peruja. Ja nyt sitten, kun Kiviharjun suku tuosta luopui, niin on sitten tullut Leinosten vuoro. Sirkka ja Arvo ensiksi ostivat autiotilana olleen ja sen jälkeen nyt sitten siirtyi, niin kuin Jari kertoi, tuohon hänelle ja Tuulikille, jotka ovat jatkaneet tilanpitoa ja kehittäneet sitä. Tällä tavoin olemme tämmöisellä vanhalla perinteisellä ikivanhalla asuinpaikalla tänä päivänä touon siunaustilaisuudessa ja nyt saanemme sitten siirtyä tuonne Sirkan hoteisiin ja nauttia siellä. Kiitoksia. Kiitoksia Joukolle ja kiitos teille kaikille, jotka olette olleet mukana täällä Kiviharjun tilalla sekä sitten siellä netin äärellä. Taivaisaan siunaamaa päivän jatkoa teille kaikille. Kiitos. No kattokaapa tätä koko aukkoa tässä. Joo, hieno silmäni katsoa tätä maisemaa. Nämä kaikki on järjestelmä tässä ilmassa. Mä en tiedä, kun tuli. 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 Tuli.